lämpimästi vielä kerran tervetuloa Porvoon tuomiokirkkoon virittäytymään joulun tunnelmaan ja laulamaan rakastettuja, kauneimpia joululauluja yhdessä. Kolmiyhteinen Jumala olkoon meidän kanssamme ja siunatkoon tämänkin yhteisen hetken ja joulun odotuksemme. Saamme pysähtyä yhdessä ja unohtaa huolemme ja kiireemme edes hetkiseksi näiden kirkon seinien tuonne ulkopuolelle. Laulamme itsellemme, toinen toisillemme ja maailman lapsille jouluiloa ja joulurauhaa. Minun nimeni on Maiju ja juonnan tämän tilaisuuden. Ja kanssani täällä on iso joukko musiikillista lahjakkuutta, kuten Varia Voce, kuoro johtajanaan Jarkko Yliannala, seurakuntamme kanttori. Ja tänään Jarkko soittaa pianossa. Lisäksi bändissä meillä soittaa Jori Lindell saksofonissa ja Nick Gustafsson bassossa. Purpurina tänään tuolla ylhäällä Antti Ylöstalo ja kirkon kauneudesta ovat vastanneet suntiomme Björn Ståhl, Karita Graufelin ja Benjamin Rantimo. Kauneimmat joululaulut vihkosen, jonka olet saanut tuolta ovilta, niin voit halutessasi ottaa myös mukaan kotiin tämän tilaisuuden päätteeksi. Pyydetään tähän hetkeen taivaan valoa ja rauhaa ja aloitetaan laulamalla laulut numero 1, En etsi valtaa loistoa, laulu numero 5, Arki huolesi kaikki heitä sekä laulu numero 6, Kun joulu on.
ja viimeinen adventtikynttilä. Se kertoo meille siitä, että joulu on jo aivan lähellä, ihan nurkan takana. 4. adventtikynttilä sanotaan olevan ilon kynttilä. Millaisin miettein sinä käyt kohti joulua ja suurta juhlaa? Mikä sinulle tässä hetkessä tuo iloa? Mistä iloitset elämässäsi ja mikä joulussa? Mikä siihen tuo ilon? Käymme seuraavaksi joulun viettohon, rakennamme yhdessä joulupuun sekä kuulemme kulkusten kilinää. Eli laulamme laulun numero 9, me käymme joulun viettohon, laulun numero 13, joulupuu on rakennettu, sekä laulun numero 14, kilisee, kilisee kulkunen. Thank you.
kuin Suomessa? Käsi ylös nyt. Joo, kyllä, muutama löytyy. Itselleni täällä kotisuomessa joulun viettäminen kuuluu tärkeänä osana siihen omaan jouluperinteeseen. Tosin kerran olen kyllä viettänyt joulun Yhdysvalloissa ollessani siellä vaihto-oppilaana. Ja toisaalta se oli oikein virkistävää nähdä eri kulttuurin perinteitä, mitä heidän joulunsa kuuluu. Mutta samalla huomasin, että kyllä sitä kuitenkin kaipasi niitä omia tuttuja jouluperinteitä, kuten joulusaunaa, joka on erittäin tärkeä itselleni, jouluruokaa ja tietysti sitten rakasta perhettä täällä kotisuomessa. Joka vuosi Suomen Lähetysseuran nettisivuilla on käynnissä äänestys kauneimmasta joululaulusta. Seuraavaksi laulammekin viime vuosien kärkisijoilla olevia joululauluja. Ja yksi näistä joululauluklassikoista, Sylvian joululaulu, kertoo kaipuusta koti-Suomeen, niitä tuttuja ihania jouluperinteitä vaalimaan. Kaunista on sielläkin, missä sypressit tuoksuu talvella, mutta silti jotain puuttuu. On kova koti-ikävä. Tämä laulu on ehkä ollut tärkeä juuri heille, jotka viettävät joulunsa jossain muualla kuin täällä. Myös kappale Sydämeeni joulunteen on vakiinnuttanut paikkansa sydämissämme, ollen viime vuoden toiseksi eniten äänestetyin kaunein joululaulu. Ja kolmanneksi kipusi kaunis sävellys ja sanoitus, Varpunen jouluaamuna. Laulamme seuraavaksi laulun numero 17, Sylvian joululaulu, sen jälkeen 18, Sydämeeni joulunteen ja 22, Varpunen jouluaamuna. Thank you.
kuunnella Varia Vocen esittämänä kauniin kappaleen Taivas sylissäni. Varia Voce. Tuo kaunis kappale Taivas sylissäni tuo eteemme Jeesuksen äidin Marian ja hänen ajatuksensa vastasyntyneestä lapsestaan, Jumalan pojasta. Itse ajattelen laulun olevan myös omalla tavallaan rukousta. Äidin rukousta lapsensa puolesta ja toivon siitä, että voisi pitää tämän turvassa, suojella häntä. Toivo on jotain, joka on edessämme päin. Toivo pitää meidät liikkeelle. Toivoa myös me, hyvä kirkkoon saapunut joululaulukansa, voimme olla tuomassa tänään maailman lasten hyväksi. Kauneimmat joululaulut tilaisuuksissa kerätään kolehti kehittyvissä maissa elävien lasten hyväksi Suomen lähetysseuran kautta. Kauneimmat joululaulut
Vihjosta voitte löytää lisää kertomuksia siitä, miten monet lapset ovat saaneet toivon ja mahdollisuuden parempaan elämään lahjoitusten avulla. Voit osallistua lahjan antamiseen keräyksen kautta. Halutessasi voit osallistua keräykseen kirkosta lähtiessä. Molemmilta ovilta löytyvät korit käteislahjoitusta varten. Voit lahjoittaa myös Mobile Pay-sovelluksen kautta tai vaihtoehtoisesti tilisiirrolla, ja ohjeet tähän löytyvät siitä Kauneimmat joululaulut Vihkosesta, sieltä takaosasta. Pienikin lahja on suuri apu. Kiitos lahjastasi maailman lasten hyväksi. Seuraavaksi kuulemme Marian pojasta, kuulemme joulun kellojen kilkatuksen ja käymme seimen äärelle yhdessä. Laulamme laulut numero 8, Marian poika, laulut numero 16, joulun kellot sekä laulu numero 24, Heinillä härkien kaukalo. Thank you.
Kiitos joulun ihmeestä, siitä, että sinä synnyit keskellemme ja toit valon pimeään. Kiitos seimen lapsesta Jeesuksesta, joka antaa meille toivon ja elämän. Kiitos kaikista meille rakkaista ja läheisistä ihmisistä, jotka olet antanut elämäämme. Anna meidän jakaa omastamme niille, joilla ei ole paljoa, ja anna meidän kohdata jokainen vastaantulija lämmöllä ja ystävyydellä. Anna jouluilon ja joulurauhan tulla koteihimme ja sydämiimme. Tätä rukoilemme, Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen. Ottakaa vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme vielä yhden kappaleen, jota ilman voisi ajatella joulu ei tule. Se on kappale numero 2, Maa on niin kaunis. Tämän laulun myötä haluan meidän kaikkien puolesta toivottaa teille oikein lämmintä, rauhallista ja siunattua joulua ja joulun aikaa. Kiitos, että olit paikalla.